mä ehkä nyt lähtisin kuitenkin niin avaamaan sitä vähän toisesta suunnasta, että silloin kun mua on pyydetty tähän mukaan, tämän projektiin, niin tämä teema ei ollut niin kuin päätetty, vaan se sitten niin kuin oikeastaan tuli sitten, kun nämä työt oli valmiina, niin sitten ne, niin kuin, myöhemmin vasta ilmoitettiin, että mikä se on sen näyttelyn nimi. In realtà vorrebbe partire a affrontare questo tema da un diverso punto di vista, perché in realtà quando hanno cominciato a fare il lavoro il tema non era ancora affrontato, non era deciso, ma si è deciso questo titolo solamente dopo che le opere c'erano già. Niin, eli siis se niin kun, syy, minkä takia mä nyt olen täällä, niin sehän on se, että niin kuin mun ja Sonjan töissä on niin paljon yhteistä. Ja mä itse ajattelen niin, että se on jotain semmoista, niin kuin, joka liittyy tähän muotokieleen ja siihen, että niin kuin visuaalisuuteen, että miltä meidän työt näyttää. Ja niin kuin meille molemmille on hirveän niin kuin luonnollista, siis tämä muotokieli ja tämä niin kuin tematiikka tämän näyttelyn ympärillä. Et vaikka me ollaan siis täysin eri puolilta niin kuin, maapalloa, niin silti niin kuin jostain kumman syystä meillä on sellainen jännä yhteys tässä. Ja sen takia me ollaan täällä. L'artista vuole sottolineare il fatto che il motivo per cui lei è qui è che sono stati individuati quei contenuti, delle forme in comune tra Sonja Ross e Katja Kotikoski, per cui anche se arrivano da due parti del mondo completamente, effettivamente c'è qualche cosa che li unisce, qualche cosa che parla dello stesso linguaggio e dei stessi contenuti, che parla di forme. Siis ensinnäkin mun työskentelytapa on hyvin tämmöinen intuitiivinen ja jotenkin niin kuin ulkoapäin ohjattu, että just siis sillä tavalla, että mulla on tämmöisiä kausia, mistä mä saan näitä ideoita mun töihin ja sitten niin kuin tosi paljon ja niistä sitten valikoituu ne, mitä mä lähden tekemään eteenpäin. Il suo modo di lavorare è molto intuitivo e parte in qualche modo è guidato da fuori, per cui lei sente un impulso a realizzare qualche cosa, fa e poi una volta realizzato schizzi e quello che sono le forme, sceglierà una piccola parte di quello che poi verrà effettivamente sviluppato. Ja mulle on niin kuin hirveän tärkeää se, että mä pystyn mun töiden kautta niin kuin välittämään jotain tunnetiloja tai ajatuksia. Niin kuin, ja siis se, että mä itse koen, että mä olen ehkä niin kuin enemmän niin kuin runoilija kuin kuvan veistäjä. L'artista si considera più un poeta che uno scultrice, nel senso che quello che vuole trasmettere sono le emozioni e forma pensiero. Niin, mutta silti mä haluan kuitenkin, että mä en halua niinku tulkita mun töitä niinku läpikotaisin, vaan mä myös toivon, että niinku ne työt herättää katsojassa, koska on kyse visuaalisesta taiteesta, että ne herättää katsojassa myös jotain omia ajatuksia ja sitten niin kuin ruokkii sen katsojan omaa mielikuvitusta, että ei ole kyse vaan pelkästään mun mielikuvituksesta. Quello che per lei è molto importante è che non è questione della sua interpretazione, quello che è stata la sua visione, ma quello che lei vuole regalare a chi osserva questo tipo di arte visiva è donare alla persona che osserva la sua fantasia, la sua personale individuale mondo fantasioso e emotivo. No, ihan täsmälleen se sama asia, että, mutta myös niin kuin, mä näen Sonjan työssä niin kuin paljon samaa niin kuin,
siis tämän niin kuin ajatuksen tasolla. Että ei pelkästään siis se muoto, vaan myös se, että miten me ilmaistaan tiettyjä asioita siitäkin huolimatta, että meillä on niin kuin täysin erilainen materiaali. Lei direbbe che la stessa identica precisa cosa che ha detto Sonia Ross, aggiungerebbe soltanto che effettivamente hanno anche lo stesso pensiero, indipendentemente dal fatto che comunque utilizzano materiali diversi.